Eikä nyt siis. Onko se? Onko se? Assa soitaan ottaa taksikuski. Joo, satamasta lähetään. Tää on ihan sairaan nätti. Cheers! Cheers! Tää oli ihan tajuton Airbnb. Tää oli ihan kuin jostain sivustuslehdestä tai kirjaimesti Koals. Me just vaihdettiin asut ja me ollaan lähdössä syömään. Me mennään FK:neen. Siis tuolla on ihana aurinko. Vähän freesiydyttiin. Vähän nälkä jo. Kaikki on vaan syönyt aamupala. Kello on 2 ja meillä on 2 pöytävarausta. Asutit aurinkolassa. Sitten me lähdettiin kävelemään kohti Telliskiveä ja tää naapurusto sijaitsi noin 10 minuutin päästä Telliskivestä. Ei oo ollenkaan huono sää kävellä, et paista aurinkoa, maisemat oli upeet. Tää naapurusto oli tosi rauhallinen ja siellä oli tosi paljon kauniita vanhoja puutaloja. Sitten me saavuttiin Telliskiveen ja me oli hetken aikaa ennen pöytävarausta ja sattumoisin lähellä sijaitsi tää upea vintage-kauppa. Niin totta kai oli pakko käydä kurkkaa, että mikä meininki. Tää paikka oli upeita aarteita täynnä ja tää soi vaan The Weeknd, mikä oli mun mielestä ihan parasta. Hyvää musiikkia ja kirppistelyä, mikä voisi olla parempaa. Tuo paikka oli muutenkin niin kuvauksellinen ja tytöt nappas muutaman kuvan ennen lounasta. Sitten olikin ruoka-aika ja me otettiin Jaanin kanssa jaettavaksi dumplingseja ja otin näiden lisäksi oman raamenkeiton. Yes. Mitä sä oot teit tilaa, Jaan? Mä koitan katsoa, onko se jollain raameniita. Ai okei. Niin se raamen. Mäkin ajattelin ottaa raamenin. Niin se raameni, ja sitten mä mietin sitä lämpönekkiä kanssa. Se näyttää myös hyvältä. Aina vaikeus. Mitä oli FK:n rate? 4/5. Se on aika hyvä. Joo. Mä sanoin, että se oli kolme. Siis se oli hyvä, jotenkin. Se vähän. Se oli ihan ok. Joo. Se meidän ruoka varsinkin. Me ollaan myös siis kirppistellä. Me ollaan aikaisemmin kerran käyty siellä Jaanikaa ja se on jäätävä kokonaan. Siis semmonen varastokirppis. Mä en vaan siitä tulee hullua. Oh yes. Jep, toivottavasti löytyy jotain gems. Tilataan poltti sinne. Tää paikka sijaitsee vähän kauempaan keskustasta, mutta mä oikeesti lupaan, että jos sä oot löytää Tallinnan parhaimman kirppiksen, se on tää. Elikkä siis suosittelen ehdottomasti käymään ja varaamaan vähän enemmän aikaa tänne, koska tää on ihan valtava. Kaikki vaatteet on jaoteltu tolle ihanasti kokoihin ja kaikki on kivasti paikoillaan. Tää menee tuli tanssiin, kun tää on vielä tavaraa. En tiedä. Siinä on kassi. Nyt mä näytän mun ostokset. Käytiin shoppailemaan ja vähän vaatteet, kun tuli hemmetin kuuma. Siis mulle tuli kunnon maniac, kun se oli niin hemmetisti tavaraa. Tää oli ensimmäinen tämmönen hame. Tää näyttää tosi söpöltä, siis kiva syksyinen. Ja mä etin syysvaatteita, niitä oli tosi kiva löytö. Niin kuin esimerkiksi bootsien kaa. Seuraavat jutut oli nämä bootsit. Siis nää on ihanan väriset. Vitsi, mä rakastan käyttää syksyllä bootseja. Ja sitten nää on aitoa nahkaa. Ja musta tuntuu, että harvemmin löytää tän värisiä kenkiä. Niin nää oli ihan hullut löydöt. 15 €, ei pahan hintainen. Sitten seuraava on tää takki. Täällä on tämmönen ihana fleece sisällä. Sitten on niinku mun mielestä tosi uniikin näköinen takki. Kirppikset on mun mielestä parhaista sen takia, että löytää kaikkea erilaista, mitä muille ei oo. Mut joo, tällainen takki, niin 6 egeä. Niin kelatkaa tää. Vängäri. Ja sitten vikalöytö oli nää kengät. Tää on suomalainen brändi, Janita-kengät. Ai suomalaiset brändi? Joo, ja sitä on nahkaa. Ja maksoi 30 senttiä, ihan hullu. Ja tytötkin löys ihan hullui löytöi. Tässä on Jennan löydöt. Tässä on Jaanin löydöt. Hetken levon jälkeen me lähdettiin kaupoille. Me kierrettiin hieman Rottermanniin ja mulle tuli oikeasti niin nälkä, etten mä pystynyt keskittymään mihinkään. Mutta onneksi me lähdettiin kuitenkin suht nopeasti syömään tällaiseen sushi-paikkaan. Tää paikka oli ihan superhieno sisältä, mutta valitettavasti ihan täyteen varattu ja meillä ei ollut
pöytävarasta, joten me odottui mennä heidän terassille syömään. Toi ruoka oli oikeasti ihan superhyvää. Aluksi mä olin vähän epäileväinen tosta raasta kananmunasta, mutta se sopi sika hyvin tuon ruokaa. Sitten me käytiin pikaisesti kaupassa ostaan iltasnäkkiä ja loppuilta mulla meni Marikankaa korttipelejä pelatessa ja me pelattiin johonkin keskiyöhön saakka ja mentiin sit pelien jälkeen vaan nukkumaan. Ja ollaan menossa kirpistelemaan. Ottoon vähän vaatteita, meillä on tässä vähän aikaa ennen kuin pitää laittaa tulliin. Ja tänään on se viikendikeikka. Mennään yhteen, mikä sopraalle. No mun tommonen kirppis kuitenkin, niin siellä. Mitä sieltä löytyy, toivottavasti kaikki. Tää kirpis oli suht iso, mutta enemmän ehkä painottunut myymään kodintarvikkeita ja huonekaluja. Noiden vaateosasto oli tosi pieni ja mä en kyllä löytänyt tuolta mitään, mut Jaan löysi söpön paidan. Musta on ihan söpö. Tuolla Baltianmaa Turissa on paljon muitakin kirppiksiä, esim. Tää Bazaar, jossa vaan pikaisesti käytiin. Tää on ehkä verrattavissa Suomen Reloveen ja sen valikoimaan. Ainoa miinus täällä oli se, että tää pystyi shoppaamaan vaan niiden sovelluksella. Sen takia siirryttiin toiseen kirppikseen, Tankardelic Vintageen. Täällä oli tosi hintavaa kamaa ja mä vaan ihailin tuolla kaupassa noiden vaatteita. En ostanut mitään ja kellokin olikin niin paljon, että täytyy lähteä kotiin laittautumaan The Weekendin keikalle. Juoksu. On menossa Weekendin keikalle tai jokkaan. I'm so excited. Mäkin. Me otetaan poltti sinne konserttialueelle päin. Siis sataaks tää? Menos Weekendin keikalle. Excited. Joo, jännittää. Joo, mä en tiedä, onko tää vaan se kofeiininokko. Mikä fiilis? Oh my god, I will see my baby. So good. So good. Fit check Jaan. Kengän Jiin. Joo, Vakabondin. Joo, Mekko. Se on ite tehty. Niin. Sitten tää on H&M:stä. Makee. Whiskin. Joo. Lasit en tiedä mistä ulkomailta. Joo. Frittattu. Tää. Nahkakorsetti. Tää H&M. Makee. Kengät. Italia. No hemmetin hienot. Estonia. Tää takki. Driftattu. Jaanin. Ainassa. Paita. En muista. Housut on Big Bookista. On tämmöset löysät, mukavat. Kengät on Vietnamista. Ja tää on driftattu tää bagi. Ja sisällä on meikkipussi. Ai sä voit kertoa sun korut. Kurut Ildar. Kuru Saksa. Okei. Hienot. Mennään polttiin. Let's go. Mikäs tässä? Muutama tunti vielä. Kyllä tää tästä. Lil' mama, she think I'm the shit. Cause the water that drip on my wrist. I'm planning to come up and I gotta take this shit. This is my shit right here.
Tässä oli mun Tallinna-vlogi. Mä en siis vieläkään voi ymmärtää, että mä näen oikeasti sitten Weekendin ja noin läheltä. Ja hän oli siis niin paljon parempi liven. Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Mut joo. Kiitos kun katsoit mun videon ja nähdään mun seuraavassa videossa. Moikka!